Atte Ohtama, melko intensiivisen jännitysnäytelmää tarjoilitte yleisölle tänään. Minkälaisia fiiliksiä ottelusta näin tuorekselta? No tiukka peli ja tietenkin hyvä, että pystyttiin nousemaan vielä tasoihin tuossa noin lopussa ja saatiin sitä kautta piste, mutta totta kai harmittavaa, että ei pystytty sitten ottaa lisäpisteitä ja huomista kohti. Huomenna on taas uusi mahdollisuus ja pitää parantaa pelaamista, että pystytään ottaa sitten enemmän pisteitä. Tunnetta ei kaukalosta puuttunut ja nähtiinpä pelissä pari ulosajoakin. Minkälainen vaikutus tällä oli sun nähäksesi ottelun ilmeeseen? No varmasti oli kyllä hyvä kamppailupeli ja vauhikas peli, että kyllä sillä sattui ja tapahtui kaiken näköistä ja niin kuin hyvää jääkiekko-otteluun kuuluukin ja paljon oli tapahtumia ja monta kertaa nämä tämmöiset back-to-back-pelit on vähän tämmöisiä intensiivisempiä, että kun pelataan samaa vastustajaa vastaan pari kertaa peräkkäin, niin kyllä siinä semmoisia pieniä pareja syntyy, kenen kanssa väännetään koko ajan. Hallissa oli kannattajien joholla taas kerran huikea tunnelma. Minkälainen fiilis sulla on jäänyt tunnelman osalta nyt alkukaudesta? No tosi hyvä, että kyllä on fanit ja kannattajat on kyllä niin kuin elänyt vahvasti mukana koko ajan ja välillä vaikka ollaan tappiollakin tai mitä tahansa, niin kyllä kannustus jatkuu ja se on kyllä potkinut meitä monessa pelissä sitten parantaa suoritusta ja tulemaan sitten tämmöisissäkin peleissä, niin sitten vielä takaa taistelemaan niistä pisteistä ja se on kyllä arvokas voimavara meille täällä kotikaukalossa ja niin vieraskaukalossa sama homma, että kyllä sielläkin niin kuuluu kyllä kärppäfanien kannustus hienosti ja onhan se hieno pelata sillä. Revanssi paikka on alle vuorokauden kuluttua. Kannattaa varmaan tulla ihan paikan päälle huomenna katsoa. No kannattaa kyllä, että totta kai halutaan esittää parasta ja parantaa tästä päivästä ja ottaa pisteitä, mutta mun mielestä molemmat pelaa vauhikasta ja hyvää jääkiekkoa ja sitä kannattaa kyllä tulla katsomaan tässä vaiheessa. Jes, kiitoksia kovasti ja tsemppiä huomioon. Kiitos.